Terve taas kaikki, tässä on Korreli. Siitä on vähän aikaa, noin varmaan pari viikko, kun mä viimeksi tein videon. Eli siis tämän videon tarkoituksena olisi siis esitellä vähän tätä Paladin High Lordia tarkemmin. Eli mä oon nyt menossa tonne Bloodroot Braveliin ja siellä sitten kokeilen saada partin kasaan ja sitten näytän teille, että millaista se on pelata tämän kanssa niin oikein tommosessa PvP-matsissa. Eli siis tosiaankin tää on omasta mielestäni tällä hetkellä paras klassi Bloodroot Braveliin, koska ensinnäkin paljon healia kavereille ja paljon damagea vihollisille. Ja tää on se syy, minkä takia se on hyvä. Tai siis tää klassi on hyvä. Eli Doomlight Overlord ei ole niin hyvä tuolla Bloodroot Bravelissa, mutta sekään ei ole huono. Se on kyllä totta, että silläkin pärjää ihan hyvin. Ainakin minä olen pärjännyt. No niin, jos matsi alkaisi. Voi. Aika outoa. Yleensä tässä ei mene näin kauan. Pääse sinne matsiin. Voisi näyttää vähän. Joo. Katkaise video vähäksi aikaa sen takia. No en katkaisekaan. Alkaa. No niin, katsotaan miten käy. Noin, sitten aletaan katsomaan porukkaa. Täällä Afki osa. No, jatketaan silti eteenpäin. Tää on kyllä niin laginen oikeesti, että huhhuh. Nää ovet on niin lagisia. Täällä on tapaamassa jo mun kavereitani. Sillä on Mindbreaker. Pientä lagia vieläkin tässä pelissä. Jestas sentään. Joo, pieni lagi. Lähetään täältä pois back. Ja joo, todellakin pieni lagi. Hyvä, kun pääsee täältä pois. No niin, parti on saatu jotenkin kasaan nytten. Toistaiseksi nyt mennään sitten. Eikä meinata. Lähdetään. Tässä samassa tiimissä taitaa olla Doomlight Overlordikin. Voidaan silti voittaa tämä. No niin, mennään. Juu. Tapetaan bossi. Tappamaan bossi. Suoraan sinne bossin luokse. Sinne sitten. Joo, siellä kysellään jo. Joo, en voi uiskata nyt sille sitten. Katsotaan kuinka kauan mä selviin yksin. Healaaminen feilas nyt siinä äsken. Niin tuolla bossilla on toi Healing Regen. Voi tulla hankala tappelu. Joo, sillä on Regen. Ei kannata tappaa sitä nyt.
Mennään sit tonne äkkiä, no niin, tappamaan ne. Ei oo kaverit tappanut. Joo, ei oo. Ei oo ymmärtänyt tän tarkoitusta vielä. Tän peli. No niin, kuoles nyt. Koita nyt kuolla. Lagi. Just näin. No niin, toi on kuollut. Nyt voi mennä sitten tonne. Voi. Kun on tyhmiä kavereita. Ei millään pahalla. Joo. Nyt tuli kyllä kuolema meikäläiselle. Oi voi. Oh. No niin, jatkuu sitten. Noin, mennään sitten sinne tappamaan se. Oh my god. Voidaan vielä voittaa, jos mennään bossille, jos nämä kaverit vaan ymmärtäisi tulla, mutta tuskin ne sinne tulee, ei ne kumminkaan tajua sitä. Ärsyttääkö täällä serverillä lagaa näin paljon silloin, kun ei pitäisi? Nyt täällä lagaa kyllä niin mukavasti, että Tajuaakohan nää oikeesti mennä tappaan bossia? Voi ei. Ei lagia. Me voitais voittaa tää muutenkin, mutta... Se lähti karkuun. Mä kerätä manaa tässä takas. Oho, mitä? Mistä se tuli? Kaveri kusi koko homma. Vai sellaista nämä kaverit tekee täällä, kusee hommia. Joo. Kiva. Hetkonen, pieni paussi. Jatkuu. Noin, pitää nyt tappaa bossi, niin me voitetaan. Ja kaverit vaan ymmärrä sitä, että pitää bossi tappaa. No se siitä sitten, se kuoli kans. No joo. Kai me sitten yritetään pelata tää kunnialla läpi. Tapetaan kaikki. Kaikki tapetaan. Eli siis tää on Paladin High aivan mahtava täällä siis oikeesti. Ilman tätä lakia taisi vielä parempia, jos tätä tiimityö nyt pelaisi vaan. No niin, taas feilas tää superisku. Heala on mennenkin varmaan feilas. Ei feilaa sentään. Nyt lähtee. Oh jää siihen. Ai. Kuka mut tappoi? En tiedä. Jaa, toi yksi jätti parti. Huono homma. No, jatketaan silti matkaa. Jatketaan matkaa siitä huolimatta. Vastapuoli on jolla, mutta se ei tarkoita, että emmekö voisi voittaa. Jatketaan matkaa.
Yksi lähti, mutta ai, kohta sattuu mua. Ai. Voi. Meinaan tuli semmoista damagea taas, en tiedä mistä tuli meinaa. Tuli meinaa semmonen määrä nyt, että oi. Tää kattoo, jos joku liittyis tähän. Jos joku liittyisi tähän ryhmään. Tai siis partiin. Tässä saattaa peli joskus loppumaankin. Aina tylsää pelata yhtä tämmöstä. Ei tässä keksi oikein mitään puhuakaan. Tässä aikana, kun ei täällä ole ketään, kenellä oikeastaan puhua. Täällä pelissä. Tai siis ei oo mitään aihetta niinku. No niin, se feilas tässä. Tai olisikohan nämä kaverit oikeesti niinku lauttama. Aha, se on kuolemaisilla taas. Mitä? Meikäläinen kuoli tosta vaan. Miten mahdollista? Meikäläinen otti niinku healttia, mut silti kuoli. Aika outo juttu. Osaakohan noita tappaa tän Brawlerin? Epäilen, mutta mennään. Jatketaan matkaa sitten. Näin. Joo, eli olisi tarkoitus tappaa tän bossi nyt niinku. Joo. Näyttää olevan aika mahdotonta. Ja voittaa varmaan ensimmäisenä. Tappamme meidät kaikki yhdellä iskulla. Onko sillä vihollisella joku superklassi? Ei niillä on mitään ihmeellistä, paitsi toi yksi. Mennään taas tappamaan itsemme. Mistä on tietysti voinut jotenkin tiedä tämänkin. No niin, nyt tää meni aika hyvin tää matsi. Voi. Voidaanko vielä voittaa se? Voidaan. Se siitä sitten. Tää ihmettä. Meikäläinen on kuollut jo. Mennään silti tappamaan sitä, vaikka me hävitään tää. Tai siis ei välttämättä hävitä, mutta siis. Mutta siis meillä on mahdollisuuksia voittaa vielä. Tää ei nyt hyökkää tuohon bossiin. Nyt se hyökkäs. Ollaan kuoltu. Kuka siellä oikeesti katseluu olevansa niinku? Joku not the most powerful. No meillä tietystikään ei ole täydet healtit ainakaan mulla, mut jos sitä nyt menis sinne. Aika outoa, että ne on johdolla. Ottaen huomioon. Niin joo, katos vaan. Ne häviää tän silti. No niin. Jatketaan sitten matkaa. Noin. Niin nämä rundit ei yleensä ole näin pitkiä sitten, että no joskus nämä kyllä tulee olemaan todella pitkiä, mutta no niin, ja feilas taas healingi, mahtavaa, oi yeah. Se kuoli silti. Nyt tästä tämmönen lepoasento, mukava. Taas kuoli. Niin. Tässä kuoleminen ei tarkoita sitä, että on huono, tässä tarkoittaa sitä, että on urhea.
tietysti voi olla huono myös, jos kuolee koko ajan eikä tapa ketään. Tai sitten sulla on vaan huono klassi, joka on mahdollista, mutta me ollaan siis tää niin voitettu jo oikeastaan, koska noi ei tappanut yhtään Braveleria. Me ollaan tapettu niiden kaikki. Nyt me ollaan menossa tappaan bossia ja bossi on aika vaikea tappaa. Joo. Eli siis aika hyvin ollaan pärjätty tän klassin kanssa. Oi voi. Nyt feilasin. Meni väärään paikkaan. Katsotaan miten käy nyt. Oi voi. Sitten katsotaan kun mä tapaan ihan se kuolia. Joo. Tää pitäisi olla ihan helppoa yleensä. Voi ei. Niitä tuli lisää apuvoimia. Täytyy healata. Ihan turhaan meni nekin healit. Ja se feilasi taas sekin. Täytyy tappaa. Jos tän sais hengeltä vaikka. Oi voi. Ei hyvältä näytä. Healia pitää saada kohta healia. Ai. Voi ei, nyt on kriittinen tilanne. Voi ei. Liian vähän healtia. Nyt meni kyllä niin. Oli kyllä nyt niin lähellä. Oi voi. Ei onnistu tälläkään kertaa. Mutta siinä näette, aika loppuu. Me ollaan voitettu. Ja niin tämä videokin loppuu nyt tässä. Eikä huomenna. Joten oli hieno näyttää teille tätä klassia. Tää pystyy monen asian ilman lagia. Esimerkiksi jos mulla nyt ei olisi ollut tää lagia tuolla, niin mä olisin todennäköisesti voittanut ton bossin, koska mulla yhden kerran feilas toi healaaminen muutenkin, jos en väärin muista. Noin, peli päättyy. Kiitos katsojat, oli mahtavaa. Toivottavasti nautitte, minä nautin oikein paljon. Hyvästi.